Arvoisa satakuntalainen, olen Joona Simonen, 22-vuotias yhteiskuntatieteen opiskelija ja reserviupseeri. Paljasjalkainen huittislainen, aluevaltuustoryhmän puheenjohtaja ja kaupunginvaltuuston varapuheenjohtaja. Mä oon työskennellyt aikaisemmin muun muassa kahden tiede- ja kulttuuriministerin esikunnissa valtioneuvostossa. Mä olen ehdolla eduskuntaan. Miksi? Siksi, koska Suomi ja Satakunta tarvitsevat tulevaisuuden tekijöitä. Huittinen ja sen lähiseudut tarvitsevat puolustajansa. Kokonaisturvallisuus, energia- ja ruokaturva, koulutus. Nämä ovat mun eväät Suomen ja Satakunnan nostamiseen. Mä tapasin taannoin viljelijän, joka mietti, että miten alan käy. Tuleeko tilalle jatkajaa? Voiko kauppa jatkaa ennätysvoittojen keräämistä tuottajien kustannuksella? Mä ajattelen, että maatalouden kannattavuuskriisi tulee nostaa koko ruokaketjun ratkaistavien asioiden kärkeen. Tuottajat ottaa aivan liian suuren taloudellisen riskin samalla, kun he tuottavat maailman puhtainta ja turvallisinta ruokaa. Me tarvitsemme suomalaista ruokaa, ruokaturvaa. Siihen liittyy myös energia. Suomi on saatava energia omavaraiseksi irti venäläisestä fossiilienergiasta, joka ei pelkästään saastuta, mutta kestämätön ratkaisu myös huoltovarmuuden kannalta. Kotimainen energia, kotimainen ruoka, suomalainen vahva maanpuolustus, ne tuovat huoltovarmuuden lisäksi myös työtä. Työn tekemisen tulee olla kannattavaa. Koulutukseen ja osaamiseen tarvitaan investointeja. Sen työn kantava ajatus on suunniteltu Suomessa, omistettu Suomessa, valmistettu Suomessa. Koulutus on alueellinen supervoima ja sitä tarvitaan myös muuten Satakuntaa. Meidän tulee ehdottomasti tavoitella hallitusohjelman kirjauksella Satakunnan oman yliopiston edellytysten selvittämistä. Myöskään seudun tie- ja raidehankkeita ei pidä unohtaa. Huittisten ja lähikuntien elinkeinoelämälle tiet 12 ja valtatie 2 on merkittäviä väyliä. Pitkällä aikavälillä myös rautatieyhteys Porista Helsinkiin on ajamisen arvoinen. Huittisten kautta tänne myös tarvitaan rautatieasema. Näitä aion eduskunnassa ajaa, hyvät huittislaiset ja satakuntalaiset, mikäli teiltä luottamuksen saan. Nöyrästi, mutta nöyristellen. En lupaa mitään, koska politiikassa harvemmin saa asioita yksin aikaan, mutta jos jotain on oppinut, niin sen, että mitään ei saa, jos ei kysy. Ja minä olen hyvä kysymään. Tässä teille innokas ja asialleen omistautunut nuori mies, tulevaisuuden tekijä. Nähdään valiudella.